on tuolla UFOlla viimeinen mahdollisuus estää niiden nousu. Vedä pari sekuntia, hyppä höylle! Kypsennetään ilmeisesti loppuun asti. Helvä ravinto on susta kaukana. Sinko saatana! Tuo! Vittuun! Saatana! Banzai!
Musta suo. Me annettiin sille tuhansien vuosien päästä nimen Musta suo. Jätkälle räjähtävänä. Vittu, sä oot hullu! Mä oon hullu jätkä, mikä sä oot? Mitä speikkaat? Ai se bensa. Vittuun! Vittu! Joo! Morjens!